tässä Minecraft-seikkailussa. Vitsi, tää Minecraft on nykyään hullu peli. Mitä tapahtuu? Miks mä hukun? Hei! Sori, kana. Oi, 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 vitsi! Onko mikrofoni suorassa? No ainakin vielä. No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Rolibak ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Yleisin kysymys, mitä multa on kysytty mun tubettajauran aikana, on ollut seuraavanlainen. Milloin lisää Minecraftia, Roni? Ja joo, toi tulee aina siihen perään. Ja mä oon aina siihen vastannut, että joo, ehkä joskus, mutta oikeesti mä oon vaan miettinyt pään sisällä, että en tuu todellakaan koskaan pelaamaan tätä peliä. Mutta nyt taas kerran Roponen yllytti mut pelaamaan Minecraftia näillä laitteilla ja se oli oikeesti tosi hauskaa. Niin mä päätin, että mähän voisin kuvaa teillekin tämmösen Minecraft VR-seikkailuvideon. Herranjestas, kuinkahan pitkä aika siitä on, kun mä oon viimeksi tehnyt Minecraft-videon? Mä en edes halua tietää, mikä video se on ollut. Varmaan joku julkisten kanssa minä. No joo. Nyt se kuitenkin tapahtuu. Se, mitä moni teistä ei olisi koskaan kuvitellut, nimittäin Rolibak, Roni the Gamer, hyppää takaisin Minecraftin maailmaan. No niin, tässä on tää Mine-menu ja tässä on mun kädet. Kattokaa nyt niinku oikeesti. Me ollaan jossain meren pohjalla jossain rakennelmassa. Onks tuolla laavaa? Miten tuolla voi olla laavaa? Ei toi varmaan ole laavaa. Mä en tiedä, että välittyykö se tämän videon kautta, mutta tää on tosi outoa olla itse täällä sisällä maailmassa. No joo, mennään pelaamaan single player. Tehdään uusi maailma. Tää näppäimistö on kyllä aika hauska. VR. Maailma. Enter. Voi vitsi, toivottavasti mä spavnaan suoraan johonkin villageen. Okei, nyt on pientä lagia ilmassa. Mullahan on tarkoituksena vetää 24 tunnin livestriimi Minecraftissa, sit kun mä saan 500 000 tilaajaa, niin pitäisköhän se vielä tehdä virtuaalisessa todellisuudessa? No en tiedä. Kokeillaan nyt ensin tätä näin ja sit mietitään tollasia juttuja. Hoi vitsi, tulee ihan kylmät väreet kun hyppää tänne maailmaan. Kattokaa kuinka kaunista täällä on. Puita, mitä noi nyt onkaan, jotain lonkeroita. Possuja. Voi pojat, tänään syödään vähän pekoonia. Ei kun niin, mä oon nykyään vegaani, niin mä en voi syödä ees Minecraftissa mitään possulihaa. Hakataan tästä vaikka saman tien puuta. Niin kuin mä aloitin Minecraft Suomi-sarjan. No niin, aloitetaanpa sitä tekemään tätä ekaa videota. Pitää varmaan aika kerätä vähän puuta. Mitäs tässä nyt vois tehdä? No vaikka ensimmäisen vois hakkaa puuta kai. Jää. Yeah. Mun tavoitteena vois olla vaikka, että mä rakennan itselleni kodin, koska yöllä tulee pimeä ja sit tulee skeletonit ja creeperit sun muut ja mä en halua kuolla oikeassa elämässä, enkä Minecraft oikeassa elämässä. Oi vitsi, mun selkä ei taivu tämmösiä kulmia. Oh! Mä oon liian vanha tähän peliin. Kerätään vähän kukkasiakin, koska miksei? No niin, Roni, keskity. Mites mä nyt pääsen tonne toispuolijokkeen? Osaanko mä ees uida? Hei, muuten kattokaa, mulla on tämmöset Minecraft-kädet. Kyllä on jykevät palikat. Ja tässä on tää hotbari, missä pystyy valita kaikki näitä juttuja. No niin, Roni, sä pystyt tähän. Sä osaat uida oikeassa elämässä, niin kyllä sä osaat Minecraftissakin. Ei, ei! Ylös, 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 ylös! Musta tuntuu, että toi ei ollut se tapa, miten tää piti hoitaa. No joo, päästiin kuitenkin toiselle puolelle. Ei vitsi, tää on niin uskomatonta, että teknologia on mennyt tähän pisteeseen. No niin, kuulkaas possut. Nyt on semmonen tilanne, että mä en haluis syödä teitä, mut mulla ei oo oikee vaihtoehtoja, koska muuten mä kuolen nälkään, joten... Vitsi, se on nopee! Siitä! Okei, tää tuntuu paljon julmemmalta kuin pelkästään hiirtä klikkaamalla. Anteeks! Älä lyö! Anteeksika! Sattuu. Noniin, kiitos. Oh, porsan lihaa. Ihan hävettää. No, minkäs teet? Kyllä miehen pitää syyä. Minnes mä nyt rakennan kodin? Mä en halus minnekään vuoren huipulle kyllä sitä rakentaa. Hoi, täältä näkee kauas. Mikäs himputin paikka tää on? Onpas erikoisia tommosia tasoja. Kattokaa tota. Tommonen luonnon silta menee tosta päältä. No vaelletaan pikkasen ja käydään katsomassa paikkoja. Hup, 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 hup. Joku tasainen paikka olisi aika kiva kerätä vähän kukkia taas. Noin. Heippa kanat. Ei teillä munia olisi tippunut. Eipä näe mä. Pitääkö mun teillekin vähän tehdä juttuja? Anteeks! Anteeks kana! Ensi videossa tehdään kyllä joku Minecraft-vegaanihaaste. Pitääks mun taas mennä uimaan? No mennään.
Pelottavia. Sen kun uidaan. Hei, kaloja! Voiko niitä edes lyödä? Mä en edes tiennyt, että tässä on nykyään jotain kaloja. Lampaitakin kuuluu. Hei, mä voisin tehdä sään... Oho, nyt löytyy tämmöstä ironia. No, mä veikkaan, että tässä pelissä tulee vielä vastaan tulevaisuudessakin ironia. Okei, uimahyppy. Au. Lehmä! Joku on käynyt täällä, ottanut tosta blokin. Se on varmaan se Enderman vai mikä se onkaan. Hei! Nyt löytyy meri. Tähän mä haluan rakentaa mun kodin, koska mä tykkään tämmöisistä merinäkymistä. Ja tuolla menee kalojakin. Vitsi mitä jööttejä. Okei, nyt aletaan vähän putsaamaan tätä aluetta, että voidaan alkaa rakentaa tänne huushollia. Mites tää kräftääminen onnistuu? Oho, ei nyt lens lihat mereen. Asiat mitä tapahtuu Minecraftissa. Lihat lentää mereen. Okei, tästä kräftää laitetaan noin tonne ja noin. Sitten tehdään crafting table. Laitetaan crafting table tohon. Ja nyt me voidaan tehdäkin jo vaikka mitä. Yksi tommonen ja yksi tommonen. Eiku, tommonen. Ai vitsi, vanha Minecraft-ammattilainen tulee taas. Kyllä nyt puu hakkautuu nopeammin. Mitäs mä tarviin? Mä tarviin koalia, että mä saan vähän valoa. Ja mä tarviin myös niitä lampaita, että mä voin tehdä sängyn. Okei, yksi juttu kerrallaan. No niin, tehdään näistä valkoisista puista vaikka tää koti. Joko täällä alkaa tulla pimeä? Voi vitsit! Mä en oo tehnyt vielä mitään. Alkaa pelottaa. Aurinko! Älä mene alas, vaan mene ylös! Helme! Okei, nyt nopea koti. Mites tää laittaa näitä blokkeja ees alas? Okei, tosta laittaa. Mä haluun merinäköalan, niin tehdään tommonen ja tosta tonne ja... Miten tää pimeys tulee näin nopee? Mihin mä laitan edes oven? Vaikka tälle puolelle. Äiti mua pelottaa. Pitääkö mun olla koko yö pimeässä huoneessa? No niin, tästä tulee kyllä mielenkiintoista. Tehdään nopee ovi. Puu pois heistä nyt, mä yritän tehdä kotia täällä. Ja nyt onkin jo yö. Ja tuolla jo creeperi, oh my god. Taas nousee kylmät väreet. Kattokaa mun Minecraft-kädet, ne tarisee. Voi vitsi kun näin mene, mihin mä yritän niitä laittaa. Mua pelottaa. Roni, sä oot 25 ja tää on Minecraft. Hei, mun loppuu puupalikat. No niin, ja sit vielä väärään kohtaan. No, positiivinen juttu on se, että me aletaan olla turvassa. Mistä mä saan nyt tohon blokit? Hei, tuolla meni zombi. Ei, se tulee tänne. Se tulee tänne. Vitsi, mun pitää taistella sitä vastaan. Eihän mä voi niinku... Ovikki. Sitten tosta. Rakenna miekka, se tulee. Se hakkaa kohta ovee. Roni, sä oot isompi kuin se. Paitsi ette tuo ees. Missä sä oot? Siinä sä oot. Kuule... Noni, kato vaan! Tuu tänne mun kotiin! Ympäristööni. Tää tulee. Miten mä taistelen sua vastaan niinku väärinpäin? Mikä tää on? Lyö mä johonkin seinää. Mitä? Mitä? Miksei hakkaa sitä? Mitä tapahtuu? Miks mä hukun? Ei! Paljon silloin hipareit. Monta kertaa mun pitää lyödä sitä. Mulla on yksi HP. Uin nyt ylös! Eikä se... Missä se creeperi on? Takas kotiin. Oh my god, tää peli. Mä en pysty edes tehdä noita ruokia vielä, koska mulla ei oo uunia. Okei, pieni paussi. Pieni paussi, onko mulla... Okei, mä oon väärinpäin. No niin, jatketaan vaan. Mä tarviin nyt sen uunin mahdollisimman nopee, että mä saan ruokaa. Sori, jos mä en koko ajan katso teidän suuntaan, koska tässä on vähän vaikee. Ui, kato, löytyy myös koalia. Vitsi, mun kädet tärisee. Mua pelotti niin paljon toi zombie. No niin, sitten YK. Mistä mä oon porkkana saanut? No, en valita. Syödään toi. Mitäs tää syödään? Porkkanaa. Valotaika. Nyt kun ollaan pikkasen rauhoituttu, niin mennään katsoa vähän noita maisemia. Kyllä on kaunista, vaikka tää vähän väreileekin, kun mä oon niin kuolemaisillani. Syödään nyt jotain. Jes, nyt tulee päivä. Oi kiitos! Aurinko, ei kun toi on kuu. Aurinko.
syksymässä äikähdän kaikkeen, mikä liikkuu. Mites tehdään onkin? Siihen tarvii sitä spideria. Pitäisikö mun mennä taistelemaan sitä spideria vastaan sitten? Koska mä haluan onkia. Jaha, tuolla vetää zombi. Veden alla. Kaikkialle ne pääsee. No, mennään etsiä se skeleton. Voiko noit niinku mennä lyömään? Jaha, ne vaan lähtee pakoon. Täällä on tämmönen skeleton. Just kuoli. Noni, Roni, sä oot ennenkin creeperin tappanut. Noni. Mont hittii noi ottaa, niinku oikeesti. Mikä tuolla on? Onks toi kilpikonna? Sorikana. Oi, vitsi! Herranjestas, mun sydän pysähty. Syötäis vähän kanaa. Syökää kanaa. Heippa, kilpikonna. Mä en edes tiennyt, että teitä on tässä pelissä. Nyt on skeleton jossain. Mitäs sulla voi niinku tehdä? Anteeks, mä löin sua. Okei, tuolla alla on varmaan joku spawneri tai joku semmonen. Mä haluan saada nyt sen narun. Voi vitsi, tuolla on joku luola. Ei vitsi. Pitäisikö mun vaan hyppää sinne ja mennä näyttää niille? Mä kyllä niin kuolen. No, anything for views. Okei. Oi, se ampuu mua sieltä alhaalta. Ehkä mun puumiakka ei oo tarpeeksi tollaseen taisteluun! Kaikki romahtaa! Mitä ihmettä? Vitsi, tää Minecraft on nykyään hullu peli. Ehkä mä en nyt kalasta sitten. Lähetään muualle. Kattokaa, minkälainen vuori tuolla on. Kyllä maailma on kaunis paikka. No, tuu paskana nyt sieltä! Valmistaudutaan jo yön varalle. Laitetaan vähän tortseja joka paikkaan. Okei, kalat. Nyt mä saan teidät kiinni. Hei! Pysähtykää! Hei! Mä sain! Tälleen mä kalastan oikeassakin elämässä. Sukellan veden alle ja hakkaan kaloja miekalla. Ihan normaali maanantai. Saatimme jotain kalanlihaa kanssa. Yes. Kalanlihaa. Arvatkaa, mikä tässä on muuten siistii. Kun mä menen kyykkyyn, niin tää mun hahmo menee kyykkyyn. Okei, te ette näe sitä. Mutta kun mä hyppään, niin tää hahmo myös hyppää. Boing! Että tää on niinku oikee urheilu tää Minecraftin pelaaminen. Ja kalatuuniin. Tehäs vielä talo loppuun ja sit voidaan lopettaa tää video. Kuinkahan pitkä video tästä tuli? Tässä on tapahtunut niin paljon kaikkea. Tehdään katto. Ei kun pitää olla vielä yksi korkeampi katto sen takia, että mä oon oikeassa elämässä niin pitkä, että tää katto ei riitä mulle. Ei tää nyt mikään kaunein talo oo, mutta ainakin on turvassa. Ja puu loppu just taas. 2 palasta puuttuu. Muuten jos mä kuolen, niin eihän mä tänne kotiin löydä enää. Okei, pelaa fiksusti, Roni, pelaa fiksusti. Tähän mä laitan ikkunan, että mä näen ton kauniin maiseman, mutta sit meillä taitaakin olla koti valmis. Noin. Ja siinä! Nyt on koti valmis. Ja on muuten kodikas. Vähän tämmöstä hiekkaa ja nurmikkoa lattiana, mutta tästä se kulkaas lähtee. Siellä näkyy vihollisia, mutta ne ei pääse tänne. Mä oon turvassa. Ja taas mä oon vähän pyörähtänyt. Tässä taitaa kuulkaas olla mun ensimmäinen Minecraft-seikkailu. Tekis mieli tehdä lisää, mutta en oo varma, että haluatteko te nähdä, joten sovitaan vaikka niin, että jos tää video saa, en mä tiedä, 15 000 tykkäystä, niin mä teen toisen osan. Ei mulla muuta, mun nimi on Roni Buck, tai no siis Roni the Gamer. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Mä vilkunnan teille oikeassa elämässä ja Minecraftissa. Moi moi!